Gorillabeerillä ja Lippalaki tuo ainakin 20 kiloa lisää maastavetoa. Voin kuule suositella. Lähdetään vähän kattelemaan. Täällä liikkeessä on. Apina hoitaa, homma toimii silloin. Ja tässähän on näitä ihania vuottehia ja Gorillabeeri, huppari. Noin, täällä on oikein isoja kokoja. Tai jos oot siunattu sillä, että massaa kertyy, niin löytyy. Ja tää on, kato, tää S-kokonen, eli reilun kokonen. Ja sit ne isot, ne on sit kans isoja. Ja täällä on monenlaista, löytyy bilehile glitterlakki. Jos tykkää bilettää ja sit tykkää olla vähän maltillisempi, tykkää vaikka ruottiväreistä, niin sekin löytyy. Ja pinkki parpilippis, niin kyllähän se oivalta näyttää. Heti nousee varmaan tälläkin kilo tai ainakin 5 kiloa. Ja kuten näkyy, niin täällä on monenlaisia vaattehia. Ja jopa näinkin sorjalla ihmisellä kuin minä, eli naisten 90 kilo sarjassa, niin älläkin näyttää jo hyvältä. Tää on XS, eli reilun kokosta on ja venyvää on, eli jos on niinku kunnon booty shake -pylly, niin sekin mahtuu sinne mukaan. Eli toimii myös fitness-ihmisille ja crossfittaajille. On monenlaista väriä ja muotoa. Ja todella mukavat ja on sen verran paksut, että ei niin tarvitse miettiä, että minkä väriset pikkarit on, kun ei ne sieltä lävitte näy. Että on laadukkaat, siitä tunnistaa sen laadun. Ja podarityypit tietenkin tykkää tällaisista. Vaikka Dennis Wolfia leikkiä, Dennis Wolfia. Ja koko on iso. Minä kun en ole mikään maailman pieni, niin silti voin tässä tanssia ripaskaa, eikä ole kuin XL.
Eli te, jotka olette ison kokoisia, niin täältä löytyy ihan oikeasti vaatetta ja näyttää lisäksi komealta ja hyvältä. Ja sit jos hinnat pelottaa, niin muistakaa Aappenan virallinen nimi eli Krisse, niin sillä sitten maagisesti kassalla kun nakutellaan, niin 10% pois näistä normaalihinnoista, niin kyllä kelpaa köyhemmänkin laihialta asti vaikka tulla tänne.